Miksi yhteiskunta näkee aina vain miehen ja naisen? Miksi sukupuoli määrittää vieläkin kaiken? Miksi vähän väliä vähätellään tasa-arvon aatetta? Miksi vain mies laulajilla tuntuu olevan päällään vaatetta? Miksi minä saan elää ilman mies etuliitettä? Miksi äitiys on niin pyhää ja isyys pelkkää viihdettä? Miksi naisen euro on vain 4/5? Miksi ei kuilun kaventamiseksi pidetä enemmän kiirettä? Yeah. Miksi lähisuuden väkivaltaa vähätellään aina? Miksi on niin vaikea auttaa tai ovikelloa painaa? Kunnes lööpeissä on vainaa tai kaksi. Miksi viina saa niin monen väkivaltaisen maksi? Miksi lapset pitää lokeroida turhiin värikoodeihin? Miksi leikkikin pakotetaan sukupuolirooleihin? Annetaan poikien meikata, tyttöjen breikata. Kunnes ketään ei leimata tai suljeta pelistä. Kunnes vihapuheet katoavat kaduilta ja netistä. Miksi F-sana pelottaa kuin tarttuva tauti? Miksi ei vallankäytön rakenteita räjäytetä auki? Miksi alentua ajatukseen miehisen puutteen vaarasta? Ihmisoikeuksiin ei kuulu oikeus saada naarasta. Yeah! Miksi ei yritetä asettua vastapuolen kenkiin? Jotta todellinen solidaarisuus heräisi henkiin. Ei vain kerran vuodessa, vaan joka ikinen päivä. Joku raja hävitetään viimeisetkin häivät. Vihasta, seksismistä, alistamisesta. Toistuvasta toiseuden toitottamisesta. Ja loppuun vielä sama kysymys, eli miksi? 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 Mies ei muka voisi olla feministi.